Sama. No, niin. On tää ihan hurjaa. Mä tykkään kalastaa matoa. Se on oikein mukava harra. Ja tykkään myös vähän gangstaa masinoista, mutta se ei kuulu tästä hämmetään. Olen tuonne puistoon hastalla mukavasti. Kaunis gangstaa. Arvatkaas miksi mä sinne on menossa. No niin, tänään olisi vähän tämmöstä stunten episode. Ja episode on sarjastamme numero 2. Ja nyt aloitetaan pieni paskan tynkää. Pelottaa. Kyllä pelottaa. Vaan hirveä. Tuon puskalla sun pus. Pistäkää käästää tämmönen on. Käästää Ohoi. Tällä vois tappaa pari pirua.